ole paskaksi. Mutta kyllähän se sitten, jos miettii, niin... Nyt kuivana avikka tällä. Niin, jos sitten taas miettii, niin on se silleen aika raskasta hommaa. Et jossain vintillä, missä et edes mahu kääntymään, sä ryömit siellä letkujen kanssa kamaat päällä ja... Oot siellä sen pari tuntia ja sitten kantelet koneeseen, niin tuota noita villasäkkejä painaa 15,4 kiloa säkkiä, niitä menee semmonen 100. 60 menee tunnissa. Jaa, moro! Oli aika hauska. Meemehän tänä... Onko hyvä? Sammumispeikka! Menetkö nukkumaan? Ei! Kato mitä mä heitin vahingossa! It's mine! Mä otan tuohon MP9, en saa sitä! Tarhurauta! Umpi olisi ollut halvempi. Mitä se haittaa? Se ei ole pojat rahasta nyt kii. Eikö? Where? No ei oo. Toi vittu. Eikö kukaan ota? Mitä vittua? Ota venäläisiäkin, eikä nyt halua ottaa. Target spotted. Mä vaan mietittiin, onko toi joku beissi. Dun din dun. Petri kuulee kun tullaan. Ai vittu. Let me out. No vittu, me ollaan jumissa tässä. Sinä satana kusipää. Sinä et lähde mihinkään. Search light. Sehän on vitu hyvä. Häikäsee viholliset. Joo, tää oli ihan paska kreitti. Miten sä ättäk helmenä nyt? Apadron Super Mario. Joo, muu lähellä. Hehehehe. Helvetti.